Espakko Suomen mestari kokeilee ensimmäistä kertaa polkujuoksua ultraratkalla ja heti käsittämättömällä ajalla 4.24. Hän parantaa 29 minuuttia reittiennetystä Himos Dabolekserin matkalla. Melkoinen temppu, täytyy sanoa, että kun Juho Aitinen kävi tuossa maratonin kohdalla, 42 kilometrin kohdalla läpijuoksussa, niin ei ollut tietoakaan väsymyksestä ja mies juoksi tuon Länsi-Himoksen nousun. Muutama 100 metrin aikana 120 metriä nousua siihen, hän juoksi sen ylös ja siinä on Juha Laitinen ultramatkan ensikertalainen, niin kuin Jenni Pirhonenkin, joka lähti ensimmäisellä, joka on juuri tuolla varmauksessa lähdössä toiselle kierrokselle. Vielä 20 minuuttia on aikaa tuohon cut-offiin, eli Jenni on hyvässä vauhdissa ja tässä toinen ultramatkan ensikertalainen. Himostreenillä nähdään usein paljon ensikertalaisia ultramatkalla, mutta koskaan ei ole vielä nähty tällaista miestä ultramatkalla ensimmäistä kertaa Himostreenillä tapahtumassa. Mies ei näytä juurikaan edes väsyneeltä. Tämä miehes löytyy neliteistä Riottonin täysmatkan Suomen mestaruus. Nyt ensimmäinen polkujuoksu ultramatka ja heti voitto Himo Dabolekserin matkalla ja reittiennätys 29 minuutin markkinoilla ja käsittämätön vauhti Juha Laitinen täällä. Miltä tuntui tämä ensimmäinen ultramatka ja koitko edes mitään vaikeuksia tuolla reitillä? Tosi hyvä kokemus, tosikin ensimmäinen viikin tosi vahva, että se oli hyvä vauhti, että joka meni yhdessä kohtaa vähän harjaa, mutta sitten kuitattiin tossa etsillä nousulla sitten, mutta toisella kerralla se joutui vähän pikkusen kääntää siellä jyrkismäisyyttä. Kaikki ne meni aika tosi se hyvin kuitenkin, ja alamäätkin jaksoi juoksi kuitenkin rumaasti. No se tietysti kiinnostaa, että miten juoksuteknisesti tämmöinen, kun sulla on se juokset paljon maratonia ja triatlonia, niin miten juoksuteknisesti tämmöinen polkujuoksu, niin kuinka haastava se sulle oli, kohtasitko siinä ongelmia, että kestikö lihakset tätä tämmöistä teknistä juoksemista? Siis yllättää hyvin, kun on sipsää kesonaan, niin se on 30 kilometrin polkujuoksu, niin ei ole oikeastaan mitään ongelmia täällä. Kaikki toimii hyvin. Himostreeniä pidetään tämmöisen matalakynnyksen polkujuoksutapahtumaan, niin yksi osa sitä on se, että on hyvin hyväkuuluiset polut, että aika juostavat polut, hyvin vähän kiviä ja juurekoita. Pitääkö tämä paikkaansa? Oliko se sulle jopa etu tänään sitten? Oli se, se oli jotenkin vain niin hieno juosta, kun oli vaihtava hieno maastoa. Se oli kerrankin hieno kokemus. Miten tuossa, tuliko siinä minkälaisia kylmiä väristyksiä? Tuo kävi sellainen, että sä unohdit ensimmäisellä kierroksella käydä tässä läpijuoksussa alhaalla ja me juoksutettiin sinua sitten ylimääräinen rundi tuossa, kun tulit tähän kierroksen vaihtoon, niin mitä ajatuksia siinä kävi mielellä? Alkoi siinä usko loppua ja vaikuttiko se henkisesti siltä, että tuota tässä mies taipuu, kun tällä tavalla joutuu ekstra loopia heittämään? Ei, lähinnä vaan se, että juoksutetaan just sen perään kuin tarvii, että olisi voinut olla lisää, jos olisi tarvii. Ei ole nyt se tarvinnut enempää mennä sitten. Toisella kerralla toki on selvä se riste. En tiedä miten se ekalla sitten. Kai se on se vauhdin hurma, joka sitten ei vaan halunnut kykyä. Kyllä, miten millainen tunnelma siellä oli reitillä? Sä pääsit kokemaan sen kaksi kierrosta, eli 4 tuntia 29 minuuttia. Kaksi kertaa koko reitti läpi. Siellä on erilaista toimintaa härdellisellä reitin varressa, joka niin kuin kuuluu siihen Himostreen tunnelmaan. Niin mitä tykkäsit siitä Himostreenista niin kuin tunnelman kannalta? Oliko siellä niin kuin juhlava vetää? Oli mun mielestä, että härdellistä on musta polkujuoksussa tällaista tunnelmaa. Ja sitten on Euroopan kiso, sen on käynyt, mutta näin Suomen kisasta niin varmaan härdellinen näin hyvin. Eli tykkää, oliko siellä jotain erityisen hienoa tunnelmaa tuolla reitillä? Mikä oli se suosikki juttu, mihin törmäsit reitin varressa meidän hullujen kannustajien puristuksessa? Varmaan se oli se tasari kuitenkin, että huudettiin tsemppiä ja sitten välillä vähän mosoa ja se on sellaista niin positiivista idettä, niin kyllä se jaksaa sitä paremmin juosta. Tämä oli sun ensimmäinen ultra polkujuoksu 52 kilometriä ja vissiin oliko ensimmäinen ultrajuoksukin, että yli 50. Joo, sillä tavalla virallinen, että kerran menin niin omalla aikaa 50 maantiellä, mutta tämä oli ensimmäinen kunnon sitä ultrajuoksua. Tosi positiivinen kokemus. Sä löit tuon entisen reittiennätyksen Matti Doherttin kohtuullisen kovana pidetyn reittiennätyksen 29 minuutilla, niin näin yhtäkkiä voisin todeta, että jos sä tästä lähdet suomalaisia kovia polkujuoksua kiertämään, niin siellä on, saattaa olla jopa uusi kohtuullisen kova mies, jopa kukkulan kuninkaaksi saattaa olla pieniä mahdollisuuksia, niin alkaako tämmöinen vaihtoehto niin kiinnostaa tekeläistä vai nähdäänkö sut muillakin pitkillä ultramatkoilla sitten tulevaisuudessa? No, kyllä saattaa juosta, mutta ei niin kuin mitään paineita siitä, että vähän niin tavallaan fiilis pohjalta, että aina kun tuolla on hyviä kisoja, niin totta kai kannustaa menemään sitten eteenpäinkin sitten, että sillä tavalla, että positiivisena meiningillä. Kyllä, ja sulla on tuo 9 tunnin alitus triatlonia vielä tavoitteena, niin missä vaiheessa se tulee menemään puhki?
Niin, se on hyvä kysymys, että nyt on ollut vaativilla tahkoireiteillä viime vuosina, että siellä nyt oli hyvä kisa 9-7 vai miten se meni, että se, jos on ollut nopea reitti, niin se on ollut alle, mutta se on aina tietenkin, kyllä se varmaan joskus menee. Kyllä, kiitoksia Juha Laitinen ja toivotaan, että nähdään sinut täällä Himoksella vielä jatkossakin kisailemassa ja tuomassa tuotasi tunnelmaa ja kisafiilistä meidän reitille. Kyllä, tämä on tosi hyvin järjestetty, niin passaa tuolla uudestaan, kiitos. Kiitoksia.